käsittelenpä hieman tässä tuon tabulan keskustelualueen toimintaa, kun on toivottu. Eli menenpä vaikka yleistä keskustelua tänne ja lisää uusi viesti. Tuohon aihe. Testiviesti. Ja tähän viestiin voi sitten alkaa kirjoitella kaiken näköistä. Ja voidaan maalata jotakin ja lihavoida ja kursivoida ja tällä tavalla. Sitten tosiaan tekstiä voidaan laittaa ja kuviakin voidaan lisätä. Ja nyt se kuvan lisääminen, niin se onnistuu liitetiedostonakin, mutta silloin se kuva tulee täyskokoisena, joka voi olla aika hankala. Voidaan kuva liittää tänne tekstin sekaan tällä napilla, missä on tuommoinen vuori ja aurinko, se on kuvan lisäysnappi. Nappasen siitä ja painan etsi tai lähetä kuvaa ja sitten choose file, tämä on tämmöistä englannin ja suomen sekakieltä choose file, ja sitten mä voin mennä etsimään täältä jonkun tuota noin, niin vaikka nyt levyasema U, ja olisikohan tässä nyt jotakin sopivaa, mä etin tähti.jpg tommosia vaikka ja pistetään nyt sieltä sitten vaikka tommonen apinan kuva siihen ja open. Ja sitten lataa tämä tiedosto, niin sitten vielä täällä löytyy tämmösiä kuin näkyminen, minkä kokoinen se pitäisi olla. Toi on ollut aika suuri alun perin, niin mä voin laittaa, että se onkin 400 ja toi muuttuu 300, koska toi mittasuhteiden säilytys on päällä ja tasauksen saa ylös, alas, oikealle, vasemmalle, pistetäisikin oikeaan reunaan, noin. Ja sitten lisää. Ja kuvaus puuttuu, mutta ok, mä en mieti kuvausta laittaa. Eli siihen tuli sitten tommonen JPEG mukaan. Ja nyt se tuli oikeaan reunaan. Ja sitten jos mä jatkan tänne uutta juttua. Aha, se tulikin nyt tohon. Joo, tosiaan kun mulla on se oikean reunan tasaus, niin silloin mä pystyn kirjoittamaan tänne tekstiä näin. Ja jos tarvitaan lisää kuvia, niin taas lisää kuva etsi tai lähetä choose file. Ja rajaa nyt haun tähti.jpg tuohon ja tuosta nyt sitten vielä vaikka oma kuva tuosta noin ja lataa. Ja sitten näkyminen, se onkin valmiiksi aika pieni pikselimäärältään, niin silloin noita ei tarvi muutella. Ja jos en mä tee siihen mitään erityistä, niin se tulee silloin tuohon vasempaan reunaan. Kuvaukseen voisi laittaa tekstiä, mutta en mä tiedä hyödyttääkö se nyt niin kauheasti. Semmoinen henkilö, jolla kuvien lataaminen on pois päältä, niin se näkee sen tekstin siinä tilalla. Tää tuli nyt ton tekstin perään, kun tässä ei ollut mitään tasausta, niin se tuli tuolla tavalla. Sitten kun viesti on valmis, niin voi valita, että pistetäänkö sähköpostiin kopioviesteistä vai ei. Sen saa valittua tuosta ja tästä sitten voisi lähettää tämän eteenpäin ja sinne lähti. Ja jatkan, niin katsotaan, niin siinä se näkyy. Eli otsikko näkyy tuossa ja kuka on lähettänyt näkyy tuossa. Ja tuosta se aukeaa. Ja mitäs nyt? Painoin väärästä kohtaa. Tarkoitus oli tästä painaa. Siitä se aukeaa ja viestin voi lukea ja tästä pääsee vastaamaan. Vastaamaan siihen viestiin. Ja vastauksen pääsee lähettää tosta. Ja nyt näyttää sitten tämmöiseltä. Vastaus näkyy tuossa myös.